Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä teen jotain tosi tyhmää. Moni voi luulla, että nämä mun kaikki videot on todella tyhmiä, mutta tänään mulla on tarkoitus syödä tällainen, mitä mä tilasin Jenkeistä, eli Death Not Challenge. Mä en millään tavalla oikein itse, tai en harjoittele tulisen ruoan syömistä. Mä kyllä tällaisia tulisia haasteita teen, mutta nämä kaikki pohjautuu lähinnä mun siihen tyhmyyteen ja jonkunnäköiseen sisuun. Tätä kyseistä haastetta on tehnyt LA Beast, moni muu tällä tosi tunnettu chilipää, kuulostaa aika tyhmältä, mutta kuitenkin. Mulla on valmiiksi jo hiki, toki tässä vähän nämä valot loimottaa, mutta kerrotaan nytten, että mikä tämä kyseinen haaste siis on. Minulla on tässä siis nytten 5 pähkinää, jotka minun pitää syödä järjestyksessä siten, että jokaista pähkinää mä pureskelen ensin suussa 30 sekuntia. Sen jälkeen mä odotan 90 sekuntia, että saan siirtyä toiseen pähkinään ja pureskelen sitä 30 sekuntia, kunnes saavutan viimeisen Death Nut pähkinän, joka sisältää esimerkiksi, tai jossa on päällä Pepper X tehtyä jauhetta. Eli Pepper X on tällä hetkellä epävirallisesti maailman tulisin chili, ja siitä on mitattu 3,2 miljoonan Scovillen lukemia. Epävirallinen tosin, mutta tietenkään kyseisen haasteen aikana ei saa juoda mitään nesteitä. Kun haasteen on suorittanut, jos mä tän saan suoritettua, niin pitää venata vielä 5 minuuttia. Tähän mä olisin kaivannut kaveria tekemään. Kuten huomaatte, niin ei ole mitään rikottu täältä. Ensimmäinen pähkinä, mistä aloitetaan. Getting Started, Ghost Pepperia ja Carolina Reaper jauhetta tässä päällä. Ilmeisesti kannattaisi olla hanskat tässä, kun näin. Tää tuntuu niin tyhmältä. Tässä on niinku, mun pitää syödä 5 pähkinää. Ensimmäinen aika lähtee. Aika lähtee. Hyvin vaikea pureskella pähkinää 30 sekuntia. No joo. Ei ollut kyllä paha. Rupeaa kyllä nousemaan tulisuus. Mutta ei ole mikään sellainen niinku ihan mahoton. Sitten mun pitää venata se 90 sekuntia, eli tässä nyt tulee aika paljon venailua. Ehkä todennäköisesti myös paljon tuskaa. Mua kyllä hyvin paljon jännittää jo nämä tulevat pähkinät näistä. Eka oli ihan hyvän makuinen. Ensimmäinen ei ollut kyllä paha. Mä väitän, että sen niinku pystyy porukka hallitsemaan ihan hyvin. Niinku, ihan kaikki pystyy tän ensimmäisen hallitsemaan, uskoisin. No niin, eli nyt saan avata toisen. Toisessa pähkinässä minulla on tarjolla. Mikä mä niinku, kun mä haluaisin warming up. Lämmittelyä vieläkin. Scorpion Pate, Pepperia ja Carolina Reaper jauhetta. Otetaan näistä niinku tää isoin. Joo, eipä siinä. Miten mä pureskelen tätä 30 sekuntia? Se mulla on niinku se. Pistääkö mä katsoa vaan suuhun niinku vaikka?
Toinen ei maistunut enää ihan niin paljon pähkinältä. Sekin kyllä näytti vielä ihan niinku hyvältä. Siis perus tollaselta vähän chiliseltä pähkinältä. Tulisuusasteikko edelleen aika... En mä nyt tiedä. Ei siinä mitään erikoista ollut. Nyt rupeaa kyllä vähän nousemaan se tulisuus suussa. Sen takia tässä on niinku tää odotusaika ja sitä puheskella, että näitä saa ja pitää niinku puheskella sitten. Vielä ei ole hikeä pukannut yhtään. Mä en osaa yhtään sit näitä kyllä lausua, kuten huomaatte näiden chilien nimiä, mitä tässä on, mutta varmaan jotkut... Oho! Tää näyttää jo vähän enemmän kuolemalta. Jälleen kerran mä otan täältä nyt isoimman pähkinän. Carolina Reaper niin kuin chiliä, pepperiä, chocolate pudding sekä Carolina Reaper jauhetta päälle. Eli oho! Tää jo tuoksahtaa hyvin vahvasti chilille. No, laitetaan se suuhun. Niin kuin silleen, missä vaiheessa mä rupean puheskelemaan tätä, että... No kyllä mä sitä nyt puheskelin 30 sekuntia. Nyt polttaa täällä kurkun päässä. Ihan... Ei mitenkään ihan mahdoton polta edelleenkään. Pystyn handlaamaan. Mutta mä niinku tunnen, miten nämä viimeiset varmasti tulee olemaan erittäin haastavia. Puoli minuuttia. Nyt rupeaa polttaa kyllä kieltä ihan toden teolla. Viimeiset 5 minuuttia mä uskon, että tulee olemaan hyvin tuskaisia, mutta silti mä eilenkin esimerkiksi ton kalenterikarjun kanssa puhuin siitä, että pitää kuitenkin näitä kun syö, niin muistaa, että tää polte suussa on kuitenkin vaan sitten pään sisällä loppujen lopuksi. Tai no, siis kaikkihan nyt on. Mutta että tää polte suussa itselle ei ole niin paha kuin sitten ne krampit, mitä tulee vatsaan. Ne on niinku hyvin ilkeän tuntuisia. Elei, no niin, nyt meni se 90 sekkaa. Elei piisi toki. Läimäytti itseään vielä tässä välissä kiveksille, mutta mä en kyllä sitä tee. Mä oon tähän asti ottanut pelkästään isoimpia pähkinöitä. Joten jatketaan saman linjalla, vaikka polttaa ihan huomattavan paljon suuta. Pain sets in. Carolina Reaper. Pepper. Mikä tää 7. Mä pistän nää tohon näkyville sitten. 7 pot Dula. 7 pot Brain Strain. Carolina Reaper. Jauheteelle. Haisee todella voimakkaasti kyllä chilille. Nää 2 sekaa oli ihan niinku melkein pähkinälle enemmän hais. Mut laitetaan suuhun. No, nyt niitä 30. On mulla edelleen sitä suussa, mutta 30 sekuntia puheskelin. Vielä en huomaa, että 3:sta 4:een se olisi hypännyt ihan valtavasti.
aika voimakkaita reaktioita joillakin ihmisillä on kuitenkin jo tullut näistä. Toki niinku tää mun rauhallisuus ja tällainen, vittu kauan tässä on mennyt. Yli minuutti, kohta puolitoista. Eli kohta saan syödä viimeiset. Niin. Kuitenkin tää niinku miten mä tässä olen, rauhallisuus, niin miksi mä oon tällä rauhallisesti, on se, että jos mä nyt rupeen tässä hirveästi hätiköimään, menen paniikkimoodiin, niin sit se vasta rupeakin polttamaan. Eli pitää niinku pysyä itse varmana vaan tässä ja pysyä kovana. Siitä otetaan siis viimeinen, jälleen kerran isoin näistä. Mitä tästä löytyy? Pepper Eggs, pepperiä, Carolina Reaper, chiliä, morukas skorpion ja Carolina Reaper jauhetta. Selvästi vahvimmalle haisee. Todennäköisesti tässä tulee olemaan iso hyppy tosta 4 tähän 5, mutta katsotaan. Jälleen kerran tuossa kurkun päässä on hyvin kova polte kyllä. Nyt mun pitää vaan venätä tässä 5 minuuttia, että ennen kuin saan syödä tai juoda mitään. Tulisuus todennäköisesti tästä vielä tulee nousemaan vaan vielä jonkun aikaa, mutta oletin, että tää on paljon pahempi. Kuitenkin videoiden pohjalta, ihmisten kokemusten pohjalta. Mutta en mä tiedä. Ois tää pahempikin voinut olla. Sinänsä vähän harmittaa, että mitään jäätävää överiä reaktiota tästä ei mulla tullut. Polttelee kyllä oikein mukavasti. Ei siinä niinku mitään. Mut kuten sanoin, niin haluaisin nähdä, että joku muukin suomalainen, ehkä sellainen, joka on vähän kokeneempi chilien kanssa, niin tekisi tämän haasteen. Tuli kyllä pähkinöille vähän kilohintaa, mutta näitä on kuitenkin hauska kokeilla näitä erilaisia, mitä näkee, ja sit voi vähän verrata ehkä muihin. Hikeä nyt tulee niinku ihan hyvin. Pystyy tässä kuitenkin edelleen ihan hyvin puhumaan. Ja mikä teillä on niinku tulisinta, mitä te olette itse ikinä syönyt? Tää ei kyllä ihan sinne pääse itsellä. Toki niinku, kyllä tässä viimeisessä se polto on ihan maittava. Mä itse asiassa tunnen vielä, kun mä oon paljon käsin tätä hiplailun näitä pähkinöitä, niin mä oon raapinut, niin iho polttaa päästä. On täältä jotain raapinut. Mä olisin ehkä toivonut vielä kovempaa tulisuutta näistä. Toki kun ei ollut nyt ketään muuta syömässä näitä munkaan, niin sitten ehkä näe sitä, että paljon tää mun jonkunnäköinen kokemus chilien kanssa vaikuttaa tähän, että näitä pystyy hallitsemaan. Niin. Siinä oli jonkun verran pyydetty
Death Knot Challenge. Varmaan monelle myös oli tää vähän ihan tuntematon, mutta sanotaanko nyt kuitenkin, että vitsi kun niin. Ikävä kyllä, kun mä en esitä näitä mun mitään reaktioita, vaan nämä on niinku ihan aitoja reaktioita näihin ruokiin ja jne. Niin tässä nyt tuli vähän tällainen laimea. En tiedä. No hyvä toisaalta myös se, ettei tää ollut mikään ihan jäätävä, koska seuraavaksi mä rupean live-striimaamaan. Kiitoksia jälleen kerran katsomisesta. Ja se on moro.